No niin, kiitoksia tänne, kun olette näin sankoin joukoin tulleet tänne. Ennen kuin professori Lauerma otetaan tähän puhumaan, niin meillä olisi tässä huuha-palkinnon jakaminen. Tänä vuonna meillä oli näitä ehdokkaita useampiakin ja ihan kalkkiviivoilla astikin vielä esimerkiksi Sairaanhoitajaliitto, joka on valitettavasti ollut aika löperä suhtautumisessaan kaikenlaisiin huuha-hoitoihin ja niin edespäin. Jopa seuran sivuilla voivat seuran jäsenet mainostaa erilaisia uskomushoitoja. Mutta tällä kertaa päädyimme kuitenkin antamaan palkinnon. Huuha-palkinto 2013 GMO-vapaa Suomi -kansalaiskampanjalle tieteellisen tiedon vääristelystä ja pelotteluun perustuvasta keskustelutavasta. Skepsis pitää tärkeänä, että geenimuuntelusta, kuten muistakin modernin tieteen sovelluksista, keskustellaan muutenkin kuin tieteentekijöiden kesken. Geneettisesti muunneltuihin organismeihin liittyy paljon mahdollisuuksia, pelkoja ja kaupallisia intressejä. Rakentavan keskustelun kannalta on kuitenkin olennaista, ettei tieteen tuloksia vääristellä. GMO-vapaa Suomi-sivusto sisältää runsaasti harhaanjohtavia väitteitä ja tulkintoja. Tiedeyhteisö on itse tuominut vääräksi juuri niitä tutkimustuloksia, joihin sivusto vahvimmin nojaa. Samoin jättää kansalaiskampanja huomiotta lukuisat tieteelliset tasoltaan huomattavasti laadukkaammat tutkimukset, joiden tulokset eivät sovi sen tarkoituksiin. Palkinnolla Skepsis ry haluaa kiinnittää erityistä huomiota tiedeyhteisön laajaan konsensukseen yhteiskunnallisesti tärkeässä aiheessa. Yhdistyksen mielestä on tärkeää, että tiedeyhteisön kanta huomioidaan entistä tarkemmin ja suuremmalla painoarvolla sekä mediassa että poliittisessa päätöksenteossa. Uusista tieteellisistä innovaatioista pitää keskustella vääristelemättömään tutkimustietoon nojaten. Ja Skepsiksen hallitus. Otto Mäkelä, puheenjohtaja. Heikki Nevala, varapuheenjohtaja. Anna-Liisa Räihä, sihteeri. Toni Heikkinen, rahastonhoitaja, sekä hallituksen jäsenet Ville Aarnikko, Dennis Kalkin, Juha Leinivaara, Tiina Raivaara, Timo Tontti. Arvatenkaan tässä, koska me ollaan jouduttu toimimaan enemmän tai vähemmän anonyymisesti toimivan kansalaiskampanjan parissa, niin me emme ehkä saa ketään noutamaan palkintoa henkilökohtaisesti, mutta koetamme tämän toimittaa heille sitten jollakin keinolla, kirjekyyhkyllä tai joten. Mutta oikeastaan meillä ei tässä muuta ole.